Oot, mä tuun tähän tälleen näin. Tänne ne kivekset! Tänne ne kivekset! Auttikaamme. Tarvii apua ehkä. Oh my god! Oho. Vittu, taasko se ampunut? Katso olla. Mä oon innostunut tot sun ampumista. Hei, pukki hyppäs alas. Joo, pukki. Jaa, jaa. Kävelykaripään. Tulee sua kohti. Mitä helvettiä? Mitä vittua? No ois nähnyt kuinka sokeeta noitten bukki oli äsken. Anna meille tiimeis, jotka osais pelata. Anna meille 1 voitto. Enkeli, mä annan sulle lohdutuksesta taavettikameran hetkeksi. Kun en oo katsomassa, katon latauskriiniä ja YouTube. Sä pidät latauskriiniä YouTubeen mielenkiintoisempana kuin taavetti. Jos sun kissa on nähnyt niin useasti. Ja se on aina sama asento ja aina samassa paikkaa, tekemättä mitään. Jos se edes tekisi jotain välillä, niin sitä jättäisi vähän useammin katsoa. Minun aivokapasiteetti kyllästyy, se sama kuva 247. Mitä, onko sillä samassa asennossa käppälä saman käden päällä ja se siinä roikkuu? Se on tossa tai sit se on toisessa pötkötysröhnytys, eli asennossa röhnyttää siinä. Ei enää peillä. Ynkeli. Oikeet oliko tiimiläinen vai niinku vihu? Siis mietitkö sä oikeet se oli tiimiläinen vai vihu? Meillä oli nyt tiimiläinen, kun meillä oli tiimiläinen tällä puolella. Se oli vihojen massi. Nää vaan katsoo, että ai, mitäs sä siinä tuijottelet, sä saat ampumaan sitä niinku silleen niinku hutipuolilipasta siinä, niin vaan tälleen huolesti. Tiimiläinen hyppäsi sisään saidille kaveriksi, kun saitte, ette ollut tiimiläinen. Ei oo tiimiläinen. Sehän luovuttaa. Tai lähtee pois. Yhti kaikki kärsi. Se on vielä ränkki. No polti kaikki vastaan. Aha, lauta. Vittu tuo Liison halu mun dronin. Mikä tottuu Netflixistä samaan huomitaan kyllä odotuspää lemmitsua. Ei kun Netflix tässä on. Se yritti saada mun dronin. Mä voisin just tyypin dronella. Se tappoi tyypin dronella ja nyt siellä on sota. Tappoi tyypin just dronella ja siellä on sota. Tää meidän Fenriri, osaat HP:ta. Mikka, katsotaan mun vittu, kattokaa tätä. Mikka on puhoti. Mikka kuolee. Vitun hauska. Ultimate Fate vai? Mä vaan katon sille hetkinen. Mä yritän nyt olla ompumat sua päähän, okei? Ei vittu siinä vasemmalla heti. Siis arvaa mitä, se äsken kun mä voisin ampua sitä päähän, niin mä ampuin sitä GU-miinaa, mikä oli ilmassa. Oho! Oho! Ei vittu, sä olet taas permailemassa siellä. Mä en tiedä, vaihdan siihen, mä näen, kun se nostaa sen perseen sun päältä. Se vitu C4 toi Vampire, okei, sorry. Otan tuosta. Ei olis kannattanut haastaa. Älä haastas mua. Älä haasta. Läsi, jep. Mikä vittu siinä on? Oh my god! Oh my god! We are in the mud. Yeah. I'm not sure what to think about that.
Mulla on 20 sektoria ihan aivan. Roterei. Nice! Mikoto! Suck that pimpy! Suck that pimpy! Bro, can I suck it? Can I suck it? Can I suck it, man? Yes, take! What the dog doing? What? What the fuck? Mikko. Se Mikko, se lattia oli ihan tiellä. Se oli hyvä, jos olisi ollut 2 PS. Sitten se vaan tappaa se. Pokkipianolla. Meni ylhäältä. Enkkeli! Mä olin hyvä peitti. Vittu mä näitä on killkämistä vielä. Oh fuck. I dropped down. Hanski auttaa. Scar! Eli! Scar! Veli! Hei! We both fell down. Okay, you don't have time, go. Hanski, hallitaan ennen kuin kuollaan. Ei, saksilitetaan toisiamme! Tänne ne kivekset! Tänne ne kivekset! Tästä lähtee. Oh no! Sorry, I tried to take out my breath shots. What are you? I know it is. I misclicked. Vittu, sieltä tuli vähän huutoa. It's okay, now we won. Nyt tarvii kyllä... Oh no. Kertaa 2. Ehkä se ei edes älynyt, että sä yrittää ampua sitä. Ei se älynyt. Enkelin kohdalla se todellakin älysi, että se yritti ampua sitä. Ehkä se ei älynyt sitä. Mitä vittua? Vitun majakkeja nää äijät. One friendly operator remaining. Last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful. Mitä vittua? Mitä vittu pulsa? Missä se oikein on? Se on mun kanssa samassa huoneessa. Mä tykkään tätä XV. Hei, niin kauan kun niiden oma ei palaa, niin sillä ei ole mitään väliä palaaks meidän oma. Sitten tää on 4 vastaan 4. Hei, katsotaan vihollista katsotaan gaming pingi vihollistiimissä. Se on mun mielestä aika reppiä rehellinen. Joo. Tai se pysyy konnektoittuna. Hei, sen nyt laski. Oho. Mun mielestä aika helvetin iso. 7 tonnista 65. Mitä vittu? En ikinä nähnyt tollasta. Herran jumala. 6 tonnia pingi. Se dokki on mun mielestä. Nyt tämä verkkinä näyttää niin surulliselta tässä yrityksessä. Mahtuuko se edes tosta? Ei se edes vittu mahu. 4 kapkan trappia tyks vielä. Se on Mikolla se viime. Ei se vaan pääse siitä, ei vitun äijä, please. No niin Mikko, 3 ampuu. 3 kattaa, yhtä nyt. Can you please just plant? Mitä mä katon täältä? Siis hän näyttää niinku mä tällaisin paveri. Just go through the fucking window. Mitä oikeesti pääse sisälle tää vitu oma? Op 4
Jumala. Mä ihan vitun surmista mä oikein vittu oikeesti pääs sisälle vittu. Nyt haeta. 5 seconds to go. You have been spotted. Mä oon silleen, että what's up Mr. President ja hyppää siihen eteen. Presidentti eteen yrittää ampua joku. Oli ihan vittu. Oli nätisti linjattu siihen. Oi. Ja sit mä hyppään sieltä näin suoraan sun nenä eteen. Kuulin vielä itse sen jälkeen. Vittu hyvä. Presidentin vittu. Bodyguard. 5 seconds remaining. Se tapahtuu. Defender is exposed. Operators, you are out of time. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Vasemmalla kuuluu. Suoraan seinän takana. Miehukus. Enkeli. Onko sulla enkeli joku ongelma tässä? Haluatko sä jutella meidän kanssa tästä? Onko sulla jotenkin miesvihaa? Mä elän vaan nimensä mukaan. Kiitos. Menekö läpi? Vittu ruskat vedet suusta. Mulla on ennen palaajia, niin... Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Vettä. Clear shield in position. Friendly, last operator standing. Op 4 eliminated. Huh? Oli ihan vittu hauska. Ei se tarvii ampua ketään, kun ne kävelee sun kleikkoihin. Se oli niin keskittynyt mua. Mä tykkään, kun se vielä kääntää katsella. Bomb located by Op 4. Changing mags! Nice. Plat siitä. Nice. Jelle tuli täydellisen linjaa. Op 4, last operator standing. Hei, tää oli vielä keikka. Vittua. Siitä oli. Hakkaa, what the fuck? Etkö sä nähnyt sitä vai jätitkö sen mua varten siihen? Jätin sulle semmoset kivat pienet julkaisut. En kuollut sentään. Tiedätkö, mä typpäsin ihan täyden luoton, mutta sä tulit alas siihen, siinä kleikkaa. Because for honest, en mä nähnyt, että siinä on kleikka. Mä näin sen toisen kleikan siinä eessä. Miten se ei räjähtänyt sun jalkoihin? Mut mun jalkoihin se vittu räjähtää. Ei vittu mitään järkeä. Hyppäskö se? Joo. Saksassa. Joo. Ja vittu Saksassa. Mä sanoin, että hetkinen, onks toi käsi? Käsi. Kai sun käsi. Ei siis ollut, se oli ase! Se oli ase, mitä mä ammuin! Ja se käveli siihen! Mä luulin, että se oli vittu käsi! Ei se edes ollut! Ei tuurilla, ei taidolla, vaan vittu tuurilla. Just tää. Nauris kiinni, nauris kiinni! Joo. Elää huuva. Hyvä, ansetta vaan. Takaisin! Kattokaa tää Aimi. Kyllä nyt on! Lähtäis vissiin B-lle. Reaper oli tässä. Diffuser located. Protect the bomb. Disable the diffuser.
You have disabled. Waste of Delaney. Mikä raja? Granaatti. Omaa mille tappaa mut sillä. Se nyt on mun granaatti, mikä ihmi osuu. Omaa miltä, että sä olit sinä. Heitit se suoraan mikä alkoi. Pieni granaatti. Jumalauta enkeli. Jos se pitää tietää, että... Mä en nähnyt, että se oli seinä auki, kun me heitin. Mutta enää kun se sinosti seinän läpi. Siihen meni mun osa sieltä saman tien. Ja arvaa mikä oli parasta siinä. Mä olin vielä chattiin kirjoittamassa sillä hetkellä, kun se natti lentää mun vitun jalkoihin. Hyvä snaippi. Siellä oli PPA joku. Kepu jäi tohon. Ja siellä on vielä kilpi. Ai se on PPA tossa. Katolla, pikaan katolla. Okei, mä tuon äsken apua. Taipa peittaa, jos sopii. Se Zerror taapuu vissiin kamerataattin hänskiin puoliaksessa. Mikä dokki yrittää hiilaa? Et saa hiiliä! Et saa! Ja sit se missasi sen toisenkin. Aluksi hänskei saa siksi, että mä remaan sitä. Sit se vaan puhuti. Voi vittu, miksi mä en keskittynyt bänneihin, no niin. Pankissa enää pysty niin helposti. Niin sitä mäkin, et eiks pankissa se on ainakin muutettu? Pankista on muutettu, mutta ei sitä tajuttu tässä näin, saattaa olla tapaa. Voi vittu, saatana, Vittu. Mietin mua, kun mä pelaan Jackalia osaamaan tää vaan silleen vittu. Lähtee hyvin se, tiedäkö, käänti semmonen kunnon vitutus, kun vaan eka matsiin pääsee. Niinku, ei, tää on se perussiekesä, niinku... Homma ei ois alkanut niinku vittu ja... Vittu! No! Sun veinit vändättiin. Ei vituta. Attackers have located a bomb. Mä en tiedä mitä. Tää on kyllä. Tää on kyllä hyvin. Tää on kyllä hyvä. Parasta ei parasta laskeutuu. Räppälä sinne alas. Ylös alas. Mä oon pro gamer. Grapefruit-likööri toimii yllättävän hyvin kokiksen kanssa. Siellä se yökkii vaan sun juominen. Aika törkiä. Enkeli on tommonen absolutisti. Sanois se sille niinku se Skiro-sana, se absolutisti. Suomalaisessa kulttuurissa ei juoda alkoholia. Minkälainen suomalainen se on? Suomalaisessa kulttuurissa on lisääntynyt huomasti se, että nuoriso ei juo enää alkoholia tai ne juo sitä vain maltilla ja ostaa nykyään yhä enemmän alkoholittomia juomia. Ainakin täällä päin Suomea se on lisääntyneessä määrässä ja sen on huomannut esimerkiksi kun käyn bileissä sun muussa, niin alkoholiton vaihtoehto on ollut aina pakollinen, koska niin moni nuori ei enää juo alkoholia. On se vaan nykyään mennyt huonoon suuntaan, kun elämällä ei enää kaikki on niin rappia olla. Vittu noita nykynuoria, kun pitäis juoda murheissa eikä käydä terapiassa. Okei, ehkä siinä on... Se oli lääkkeenä se vaimoa hakkaaminen kuules. Ryyppääminen ja työttömäksi jääminen lopulta. Ja aina kun niinku näin inahtikaa sanaakaan jotakin niinku omista huonosta elämäntavasta, niin vastauksena oli vaan simppelisti nyrkki.
Asiat oli vielä silloin yksinkertaisia. Teillä on ollut niin epäterveellisen kuulonen enää. Tulee toista portaasta. Sieltä niin. Mitä nuo ei oo pääosumia? Ammut sitä 3 päähän! Vittu! Sekä toimii. Siis 4 pääosumaa! Mitä vittua? Mä kattelemaan kun sä paukutun sitä päähän, se äijä ei vaan vittu kuole. Ykköskerros. Mä sieltä Horror Big Small Towers. Missä oli se ykköskerros, mutta ne basementissa. Täällä ylhäällä. Meillä on kakkoskerroksen saitti. Joku sanoo basementti. Meillä on puskin sisään. Mitä vittua? Kuka sanoo basementissa? Vastaan tätä löytyy toista livessä. Näitä on basementti, oikein meillä on välkyritusta, joka pitää yläkertaa, hyppää sisään. Täällä on repotut sen, täällä on pommi. Jos tulee jotenkin luotin jokaisesta, se on Ei. Oi voi. One idiot. Ollut tässä se Down to 15 seconds. Täällä on aikaa, niille ei välttäisi defu. 10 seconds to go. Oikealta. 5 seconds left. Op 4, last stop standing. Mitä vittua, se oli sun niskas! Mitä? Se äijällekin tuli sun niskas. Mä en tiedä mitä vittua se teki. Mun pitää nähdä toi jälji, ettei mitä tossa tapahtuu, että se ässi ei tappanut sua. Vittu jälkeen. Mä oon kuollut. Onko Tino heltti? Siitä pasaut. Mä en tuo enää koskaan sua. Kattakaa tätä näin. Auttaa Mä tiedän, että se ässi oli siinä. Vittu possu tietää, että siinä on vikaa se. Enkä tiennyt. Ei ollut mitään kärryä. Ei mitään kärryä, että ässi oli siinä. Mä tuun tähän tälleen näin. Kyllä kun tuli kateellisesti sieltä heti vai? Oh my god. Aika jännä meno. Hyytävää menoa. Op 4, last stop standing. Ei mitään kärry. Vittu! Mä oon lagaspeli, mä ammuin sua päähän ja sä et kuollu! Mitä vittua? Mä ammuin sua päähän ja sä et kuollu! Mitä vittua? Mä näytin tästä kun possun mikki ei pysty ottaa tuolla kyllä huutaa. Sitä kännissä. Oon nähnyt, pelasin viimekseen, koska se oli kännissä. Ei vittu! Pois eestä. Nähtävästi! Mitä vittua siellä nyt tapahtuu? Mitä siellä nyt tapahtuu? Miksi sä sen ampuit? Alright! Mä sain näin koskaan yrittää. Me puskee saitille päin, niin jätkä tulee saitilta päin, juoksee kulmalta, eikä totta kai verran, että sun pikku, joka tulee siihen. Se olikin Oi vittu! Mitä täällä nyt tapahtuu? Eikä totta kai verran, että sun pikku, joka tulee siihen. Se olikin Oi vittu! Mitä täällä nyt tapahtuu? Mun takana! Vittu!